ja vaihdotaan kentälle odotetaan sitten Josimar Limaa. Ja tässä vierailleen kokoonpano David Hanna, lahtalaisten kokoonpano alakerrassa Hauhia Vjatkin Taimi. Niin kuin edelliselläkin kierroksella Paananen Dmitri Eve muodostavat lahtalaiset, saadaan käydä erinomaisten olosuhteiden vallitessa. Ihan ehkä hienoinen sadekuuren mahdollisuus on olemassa, mutta Dmitriev ärhäkkäästi tullaan tuohon syöttöön kuitenkin kemiläisen tuomasta kiinni ja sitten pyöritään Paanasta vastaan. Siellä pyörimässä Demiri. Demiri edelleen vetää tällä kertaa kuitenkin 5 metriä ohi Siskovskin vartioman FC Lahden maalin. Se matala keskitys, Salmikiveä haetaan Hostikoudelle palloon. Hienosti jälleen kuitenkin Kemi pelaa tuon tilanteen pois, käynnistää nopean vastahyökkäyksen. Mäkelä otetaan mukaan laidalta ja järhäkkä maalintekijä, viiden maalin mies, leikkaa sinne sisään ja kääntää hienosti pallon lahtelaismaalille. Upeasti hakee sieltä Demiriä tuolla syötöllään. Juho Mäkelä, fantastinen pelin luku siitä ja sitä haetaan tätä miestä sieltä maaliaukolta. Hostikka ja sieltä lähtee Santeri Hostikan ratkaisu. Kierteinen takatolpalle niin kuin ounasteltiin. Se sai vetää tolppaan! Ja kulmalipulle mennään. Vilmunen saa sen verran hyppysiä siihen pallon kulkureitille, että kun pallo ottaa hipsut kemiläismaalivahdista, se tietää sitä, että Hassan se sai. Siellä tuo syöttö kilpistyy Hauhialle. Hauhia, Dmitriev. Dmitrievillä tilaa tulla ja keskittää. Se ottaa kemiläispäästä pienen pompun ja siitä tulee sitten Vjatkinin pusku Vilmusen syliin. Dmitrievin keskitys muuttaa hivenen suuntaa kemiläispäästä. Ja nyt Vilmuselta puolestaan hirmu pitkä pommi lahtelaispäätyyn ja Mäkelä painaa tuohon pallon, Mäkelä! Ja kiskaisee ohi lahtelaismaalin. Vilmuselta terävä nopea avaus ja juuri tätä lahtelaisleirissä on pelätty. Toinen avopaikka kemiläisille ja sitten laittaa pitkin matala kova keskitys ja se menee omille. Vjatkin aivan suoraan, ei pääse Mäkelä nousemaan, sitten veto, jonka käy koppaamassa haltuunsa. Siskovski nyrkkeilee pallon yli lahtelaismaalin. Kaukaa lähtee Juho Mäkelän veto, mutta kärkkärillä kaverin kassiin. Maksimin Lipinen ja kierteinen. Ja siellä tulee kemiläismaali. Se on Somae, joka tuohon palloon nousee. Ja näin jälleen kulma on lahtelaisten akilleen kantapää nimittäin. Lipin antaa pallon ja tämä mies tässä näin. Somae nousee tuohon palloon lahtelaismaalilla ja puskee sen lahtelaisverkkoon. PS Kemi johtaa 0-1 maalin tekijänä numero 5. Joukkue vähän erilainen. Kemiläisten eteen rankkupilkun päällä seisotaan miehissä ja sinne pallo pelataan kohden takatolppaa. Sitten revitään ja rankkari puhalletaan tuosta. Oskari Hämäläinen, ei Emmi vaan, puhaltaa siitä pilkun. Keltainen kortti. Lupa on annettu. Ja sitten Steenio liikkeelle verkkaisesti, menee pienet sipsutukset siihen ja sitten näppärä pieni siirto ja sieltä menee maaliin. Vilmunen aavistaa tuon laukauksen suunnan, mutta Steenion kuti on tarkkaa ja se painoo verkon perkoille. FC Lahti tasoittaa 1-1. Ja sinne kirvataan välittömästi sitten myös töitä ja tulee tuosta tilanteesta ja selvittää tuon tilanteen upeasti. Kääntää pallon sitten Hostikalle, Hostikka pallo alas ja laidalla olisi tilaa. Sinne kirmaa se sai, mikä on Hostikan ratkaisu. Hostikka tekee oman ratkaisun ja painaa kohden vastustajan maalia. Ja sitten kun lähtee veto, ei vieläkään, mutta vieläkin mennään ohi miestä ja Vilmusen syliin ajautuu Santeri Hostikka. Ja nyt ehkä sitten vähempikin elehtyminen riittäisi, jos joka tilanteeseen ei huutaisi, niin se saattaisi toimia paremmin. Upeasti jälleen Hostikka tulee sitä väkisin, Salmikivi ja hän vetää! Ai, mikä kuti, mutta menee hiukseni hienosti ohi maalista. Aivan upea on tämän miehen Ville Salmikiven ratkaisu. Joo, Hostikka on ollut tänään peli päällä Heinolainen vastassa ja Santeri Hostikka tulee väkisin päädyn kautta sieltä, pitää edelleen palloa hallussaan. Ja sitten se pomppii taaksepäin eikä siihen pääse kurottamaan Dmitriev. Joka on pelattu nyt, Hertzin heitto on huono, se menee suoraan punapaidolle ja näin sitä jälleen tullaan. Ja kaukolaukausta viritetään, Siskovski vangitsee. Se sai riistää kuitenkin tuon pallon ja sitten ne puhalletaan tämä ensimmäinen puoliaika päättyneeksi. Mietteliästi sen Demiri sukii leukaansa ennen kuin pistää tämän toisen puolen tässä matsissa käyntävä. Se sai laidalta mukaan Hostikka. Ja Hostikka leikkaa jälleen keskelle, tuikkaa pallon sieltä kohden Salmikiveä. Salmikivi Hostikalle, Hostikka ja pamauttaa, mutta pamauttaa pallon ohi
Kemiläisten maalista ei ollut kuin mitä ehkä sitten ensimmäinen jakso. Jälleen nostetaan palloa sinne boksin sisään, Somai. Ja sitten lähtee Kuti ja Damian Siskovski vähän ehkä Maksim Lipini, joka on antanut nämä oikeat olevat kulmat. Antaa kulman lyhyenä, Siskovski, siellä on jälleen Somai. Ja sitten Somai taklaa, tällä Mäkelä tekee tuollaisen juoksun noin kohden takatolppaa. Ja sinne kiertäinen pallo toimitetaan ja siellä se pomppii lahtelaisen maalin tuntumassa. Ja sieltä sitten purkupallo Salmikiven kautta keski. Alueelle asti Hostikka taistelee ja Hassan Sesai pyrkii Juho Mäkelää pitämään kiinni. Siitä lähtee kierteinen veto ja se on vaarallinen. Ja kulmalipulle mennään jälleen. Vilmusen edessä, kun on Santeri Hostikan korkea pallo. Lima. Hänen puskunsa nousee kuitenkin korkeuksiin. Ja erikoistila. Ja Aleksi Paananen löytää sieltä täysin vapaana olevana Santeri Hostikan. Hostikka ja ratkaisu tulee kohta tässä. Murtautuu väkisin sinne, murtautuu vetopaikalle. Asti käytää maali aukolle ja siihen pyrkii kurottamaan sitten Salmikivi. Ei aivan palloon yllä. Hostikka ja Santeri Hostikka saa Espositon kimppunsa. Leikkaapa sitten sieltä keskelle, nostaa pallon ja siellä ollaan saman tien jo puskussa. Ja puskemassa Asenun vaihdosta kentälle tullut pelaaja lahtelaiskännyrit peliä tekevät Hostikka. Terävä syöttö Asenoulle, sitten jälleen Hostikalle ja Santeri Hostikka ohittaa Laguerren helposti. Laidalla menisi omia pelaajia, Hostikka vetää kuitenkin kaukaa ja vetää vaarallisen kudin, vetää kuitenkin ohi takatolpasta ja edelleen lukemat yhdessä. Sitten vasen laita, kemiläisten oikea hyökkäys kaista ja avoimeksi ja Esposito sai käyttää koko kentän hyväkseen. Ainoastaan se ratkaisu jäi sitten ontumaan, Hertsi. Nyt mennään toiseen päätyyn ja Hertsi hieno keskitys löytää sieltä Stenion, mutta hän ei saa painettua palloa vastustajan maalia kohden. Upea keskitys ja esitys Lorenz Hertsiltä ja tämä mies tässä, yhden maalin mies tässä matsissa. Lahtelaista jatkin vie tuon pääpallon Stenio ja vastassa on tällä kertaa Shevchenko ja Stenio vetää primän korren ja nousee vetopaikalla asti ja kääntää kaukaa kudin. Kohdenee kemiläismaalia, Hostikka pallon takana nostaa, sieltä nostaa kaukolaukauksen suoraan Vilmusen syliin ja sitten jo kirmataan toista päätyä kohden. Tällä kertaa lähdetään kuitenkin heiton jälkeen laidan kautta ja sieltä tullaan, sieltä tulee numerolla 3 Heinolainen, laitaa löydään pallo ja siellä on sitten vastaavasti jo keskityspaikassa. Punapaita ja Laguerrelle pallo tulee kuin Markkanen ja hän kiskaisee Hertsi, toimii pelastavana enkelinä tuossa tilanteessa. Laguer tyhjä maali edessä ja Lorenz Hertsi pelastaa lahtelaiset. Estelemään Hostikan nousua ja näin Santeri Hostikka Esposito kaksikko ja väkisin Hostikka painaa ja pistää keskellä. Kato maalia siellä on lahtelaispelaajat jo puskemassa tuota palloa kohden vastustajan maalia Asenou ja pistää sitten kudin, niin pistää suoraan päin ensimmäistä pelaajaa Heinolainen. Blokkaa tuon vedon ja sitten lähtee pitkä pallo Juho Mäkelää kohden ja Mäkelä, Siskovski taistelee ja selvittää tilanteen. Mäkelä on murtautua. Saksin kamppailussa lahtelaiset pelaaja vastassa ja lahtelaisen jatkin tilanteen selvittää. Sen jälkeen jälleen tullaan Asenoun. Asenoun laitaan ja sieltä löytyy Farad Zadat ja Zadatin kääntö maali aukolle. Se menee, se sai! Ai, aikailee ja asettelee. Ja tällä kertaa siellä puolestaan sitten Shevchenko. On se mies, joka pystyy työnkudin blokkaamaan. Paananen vierellä kaatuu Demiri, peli jatkuu. Ja FC Lahti tulee ja vyöryttää Asenounia ja takatolpalta haetaan omia miehiä. Pallo on Hostikka, pitää pelin elossa, korkea pallo Stenio, rankkaripisteen päälle! Ja ei, mikä veto Steniolta, siihen saa Vilmonen hyppyset väliin ja sen jälkeen ylärimaan. Sitten Stenio nurven pintaan, rankkaria ei puhalleta, peli jatkuu. Ja 3-3 vastaan lahtelais päätyyn ja sieltä tullaan. Oman boksin sisällä Hostikka ja pallo maaliaukolle, Vilmonen nyrkkeilee. Sieltä se ohjataan tällä kertaa sitten Asenoun kautta Paanaselle, Paananen. Ja korkea pallo kohden Limaa ja puskee omilleen ja kovaa kamppailua Sesai. Hänen selkäänsäkin vähän tullaan Stenio ja Stenio Espositon kanssa kamppailussa. Ja pallo on Hostikka ja jälleen palloa maali. Seuraava maali on melkein siinä. Sadat vetää ja vetää ylähirteen. 2 ylähirteä lahtelaisilla tässä ottelun lopputuoksinassa. Maaleja ei kuitenkaan nähdä. Peli päättyy 1-1 pistejakoon. Ja olihan näitä paikkoja, niin kuin näette, niin se viiltää syvältä sielusta. Kemiläiset taistelivat kuitenkin upeasti tänään. Myös heillä oli omat mahdollisuutensa.